minä olen Eetu ja asun Suomessa Rovaniemellä. Minä olen ekat kisat käynyt 2016 maaliskuussa, eli pikkusen 8 vuotta on kilpailuja takana. Ja no ei varsinaisesti nyt mitään mainittavia saavutuksia sinänsä, ehkä 900 kilo yhteistulos, mutta ei mitään kisamerittejä oikeastaan ole. Lempihetki on varmaan viime vuoden Ups Pro, missä oli ekaa kertaa. Hieno kisa. Tietenkin omat ennätykset rikkoa ja pysyä ehjä. 9/9 onnistunutta nostaa. Jos sinua ei lasketa, niin kenen uskot voittavat? Lukee Tolman voittaa. Minkä version sinusta näemme 17. elokuuta? Toivottavasti parhaan mahdollisen. Veikkaat top 3. Tolman voittaa, Richardson on 2, 3 on kysymysmerkki.